Eilen tiukka tappio Tampereella ja tänään pelataan taas. Kun pelien välillä on alle vuorokausi aikaa, niin pelaajien tehtävä on huolehtia palautumista erityisen tarkasti, mutta miten nopea pelitähti tuntuu valmentajan arjessa? No tämmöisessä tilanteessa ensinnäkin koko alkuviikon oot ollut ilman pelejä ja sitten tulee niin tappio, niin on hyvä päästä tosi nopeasti uudestaan pelaamaan. Eli kyllä se valmentajan näkökulmasta on niin kuin positiivinen juttu, että saat tietyllä tavalla nopeasti uuden mahdollisuuden. Ja yleensä semmoinen joukkueen luonnetta on hyvä mitata siinä myöskin, että miten joukkue iskee takas tappion jälkeen. Ja sen takia coachina niin tämä on kyllä niin kuin parasta, mitä voi tappion jälkeen tapahtua. Eilen jäätiin ilman pisteitä, mutta jos jotain positiivista pitäisi tuosta pelistä tänään tuoda kotiyleisöön eteen, niin mitä se olisi? Hyvä alkupeli ja sitten periksi antamaton loppu, että siinä vielä kumminkin ilman maalivahtia yritettiin ihan tosissaan päästä rinnalle. Ja huippujoukkue oli vastassa, niin ehkä meillä tuli vähän pelin aikana semmoinen oppi, että ei ehkä ihan uskottu omiin kykyihin koko aikaa. Tuntui, että pelin jälkeen vasta tuli semmoinen fiilis, että niin kuin pelaajilla oli, että hei, että ihan oltaisiin voitu saada itsestämme vielä enemmän irti. Et tuntui, että tuli vähän ehkä jopa itseluottamusta tappiosta eilen, että se antaa kyllä uskoa tulevaisuuteen, että niin kuin Tapparan kaltainen joukkue ja Tampereella pystyttiin noin hyvin niin kuin tietyllä tavalla haastaa, vaikkei ihan omaa huippusuoritusta saatu kaivettua esiin, niin siitä jäi sellaiset fiilikset. Ja totta kai siellä on pelillisiä asioita, että yleensä aina kun kohtaat Tapparan, niin pelin jälkeen joudut paljon niin kuin miettimään, että no miksi me ei sinne maalille päästy. Et siinä on Tapparan niin kuin loistavaa puolustamista ja sitten siinä on tietynlaista semmoista omaa peliä vielä, mitä pitää pystyä terottamaan, että turhaan ei tarjota esimerkiksi syöttöpaikkaa kulmaa, vaan luotetaan siihen, että kiekollinen pelaaja pystyy sitten voittamaan oman kaksinkamppailun ja sitä kautta mennään enemmän jo valmiiksi sinne maali eteen. Että Tappara kyllä mittaa semmoista maalille menoa jatkuvasti. Sean Heska tänään vielä sivussa ja Aleksi Mäkelä jatkaa tuossa ykkösparissa Miika Koiviston rinnalla. Miten Mäksä on ottanut vastaan nuo kasvaneen rooli ja vähän tasaisemmat peliminuutit? No varmaan hän on ottanut ne ilolla tietysti vastaan ja hänhän on tämmöinen perfektionisti. Fyysisesti on kyllä niin kuin viimeisen päälle tip-top kunnossa ja tekee kaikki pienetkin asiat sen fysiikan eteen koko ajan. Sitä kautta hänen niin kuin itseluottamus ja tuommoinen niin kuin halu ja kyky kamppailla lähtien jo harjoituksista, niin kaikki pelaajat tietää treeneissäkin, että kun Mäksä menee tilanteeseen, se menee aina täysillä, että sille on semmoinen on ja off-nappi pelkästään. Ja sitä kautta hän on ansainnut minuutteja ja hän on kantanut hyvin vastuuta, mitä on sitten tullut. Tänään vastassa Kalpa, joka eilen kotiyleisö eessä kampesi voiton lopulta rankkareilla. Molemmilla pitkä iltapuhde eilen takana, varmaan aika tasaiset lähtökohdat tänillä otteluun. Kyllä, tosi tasaiset ja niin kuin tässä sarjassa varmaan aikaisemminkin on tullut näissä haastatteluissa sanottua samaa, niin huippusuoritusta lähdetään hakemaan. Se on aina se tavoite ja huippusuoritusta yleensä myöskin vaaditaan, jos haluaa niin kuin voittoja saada omaan laariin. Ja kyllä me halutaan kotiyleisö edessä olla heti alusta asti hereillä. Oli jo tuossa aikaisemmin puhe, että halutaan iskeä heti eilisen tappion jälkeen takaisin, mutta ymmärretään myös se, että siellä on huippujoukkue taas vastassa. Kokoonpanossa mielenkiintoisia muutoksia. Tuomas Vartiainen kolmosketjun laidassa, Rasmus Kupari keskushyökkäjäksi ja ehkä mielenkiintoisimpana Ville Leskinen palaa lähes kuukauden tauon jälkeen. Mitä luulet noiden kokoonpanon muutosten tuova ottelu? No ensinnäkin tuplapelit, luisteluvoimaa, raikkautta lisää, kahdet tuoreet jalat, Leskinen, Vartiainen ja meidän tyyli ja tapa pelata on semmoinen, että pitää liikkua paljon ja mennä ja vähemmän miettiä, niin uskotaan, että tämä auttaa sitten meitä tänään kotiyleisöstä taas saamaan semmoisen fyysisesti ja henkisesti raikkaan esityksen.